Luen lyhyesti Jumalan sanaa vielä ennen kuin sitten käymme yhdessä ylistämään Herraa. Eräs Raamatun sana, joka on psalmissa 103 ja on niin äärettömän selvä ja yksinkertainen, että kuka meistä tahansa voi ymmärtää tämän Jumalan sanan, jos tahtoo. Ja täällä erikoisesti on nämä kaksi tärkeää asiaa, jota me aina painotamme näissä meidän kokouksissamme. Ja ne ovat tärkeysjärjestyksessä, niin kuin Raamatussa aina asiat on tärkeysjärjestyksessä. Psalmi 103. Tässä on päälle kirjoitus näin. Armollisen Jumalan ylistys. Armollisen Jumalan ylistys. Huomaa, miten hieno otsikko tässä on. Armollisen Jumalan ylistys. Ei sanota vihaisen Jumalan ylistys. Eikä sanota tuomion Jumalan ylistys. Eikä sanota ankara Jumalan ylistys. Mutta sanotaan armollisen Jumalan ylistys. Hallelujaa. Ajattele, että Jumala on armollinen. Hän on armosta rikas. Voi jos ihmiset tietäis, miten armollinen on Jumala, niin kuulkaa tämä humisis tämä sali ja mä saisin heti lopettaa saarnaamiset ja se alkaisi humista vain, jos yhtäkkiä jokaiselle selviäisi, miten armollinen Jumala on. Ja katsotaan nyt, miksi David sanoo Jumalaa näin armolliseksi. Hän jatkaa näin. Kiitä Herraa minun sieluni. Ja kaikki, mitä minussa on, hänen pyhää nimiänsä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unhota, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta. Ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella. Joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellään, niin että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotkan. Ja huomaa edellisessä psalmissa, miten sanotaan hienosti, jakeessa 20, että hän katseli pyhästä korkeudestaan, että Herra katsoi taivaasta maahan. Eikö se ole hyvä tietää, että Jumala katsoo taivaasta maahan? Mitä varten? Tuomitakseenko? Kuullaksensa vankien huokaukset, vapauttaakseen kuoleman lapset. Tässä David on tullut elämänsä erääseen käännekohtaan. Todennäköisesti silloin, kun tämä asia alkoi hänelle elää, niin oli tapahtunut jotakin, jota hän oli vähän niin kuin alkanut unhottamaan. Hänelle ei ollut hänen pelastuskokemuksensa tuona aikana ihan yhtä tuore ja lämmin kuin se oli ollut joskus aikaisemmin. Hän ei ollut yhtä palavasti muistanut ylistää Jumalaa pelastuksestaan, syntien anteeksi antamuksesta kuin menneinä päivinä. Ja nyt yhtäkkiä, jossakin hetkessä, Pyhä Henki herättää hänet. Hän aivan kuin uudella tavalla muistaa, mitä minulle on tapahtunut oikein tosissaan. Ja silloin kun alkaa muistaa, mitäs minulle on tapahtunut. Minä olen saanut kaikki syntini anteeksi. Kaikki syntini anteeksi, jotka ovat olleet monilukuisammat kuin pääni hiukset. Jumalan laupeudessaan pyyhkinyt pois minun syntini, pyyhkinyt pois minun rikokseni, pyyhkinyt pois minun verivelkani. Jumala on vapauttanut minut täysin minun synneistäni. Ja kun hän muistelee tätä, oi, minä, jolla oli syntiä enempi kuin minun päässäni on hiuksia, ja nyt ne ovat kaikki pois. Niitä ei ole enää. Niitä ei ole sinun kirjoissasi. Niitä ei ole minun omalla tunnollani.
Ne on pois. Ja silloin hän alkaa lämpenemään ja hän sanoo itselleen, kiitä Herraa minun sieluni. Hän sanoo omalle sielulleen, kiitä Herraa minun sieluni. Mutta hän ajattelee, että eihän se nyt riitä, että vain minun sieluni kiittää Herraa. Niin hän sanoo, ja kaikki mitä minussa on hänen pyhää nimeänsä. Kaikki mitä minussa on. Amen, amen, amen. Kiireestä kantapään asti. Meillä suomalaisilla on sellainen taipumus näissä uskon asioissa, että tämä uskon asia, tämä on semmoinen hiljaisten ihmisten asia. Semmoisen hiljaisluontoisten ihmisten asia, jolla on jo luontojaan sellainen uskonnollinen mieli ja sellainen hiljainen sielumaailma ja henki. Niille se sopii. Ja kammiossa hiljaa peitteen alla, että ei mies kuule eikä vaimo kuule. Etteikös Jeesuskin käskenyt mennä kammioon ja salassa siellä. Kuuntelepas Daavidia. Hän on vähän toista mieltä. Kyllä salassakin rukoillaan, se on varma asia, mutta sitä ei tee ihan jokainen. Sitä tekee vain ne, jotka julkisuudessakin todistavat Herrastaan. Ne vain. Hän sanoi, että kiitä minun sieluni Herraa ja kaikki, mitä minussa on. Jokainen solu, jokainen jäsen, kaikki, mitä minussa on, kiitä hänen pyhää nimiänsä. Ja sitten hän sanoi näin, älä unohda, mitä hyvää Herra on sinulle tehnyt. Siis omalle sielulle se sanoo, älä unohda, mitä hyvää Herra on sinulle tehnyt. Herrahan oli tehnyt Daavidille paljon hyvää, eikö totta? Amen. Ajattele nyt paimen poika, veljesarjan, oli 8 vai 9, montako niitä kaveria oli siinä perheessä. Mutta viimeinen muhikaani oli nyt joka tapauksessa Daavid. Ja paimenteli lampaita siellä pellolla, isänsä Iisain lampaita. Kun muut veljet oli kotona ja rintamalla ja sodassa ja missä ne kuljeskelikaan, niin siellä tämä Daavid vaan paimenteli lampaita. Herra teki hänelle hyvää. Ohi kaikkien toisten veljesten hänet kutsuttiin pellolta eräänä päivänä kotiin. Sinne oli tullut profeetta Samuel. Jumalan käskystä voiteluöljysarven kanssa voitelemaan Israelille uusi kuningas tulevaisuutta varten. Ja sitten kun nämä veljekset kaikki oli ollut siinä ja aina Herran henki sanoi Samuelille, ei se ole tämä, eikä se ole tämä, eikä se ole tämä, eikä se ole tämä. Samuel hämmästyy ja kysyy, eikö sulla sitten poikia enää tämä enempää olekaan? Onhan mulla kyllä vielä yksi poika, David. No missä se on? No se on tuolla paimenessa, lampaita paimentamassa. No haepas se poika tänne. Ja sieltä haetaan David paimenesta. Ja kyllä se oli hupasan näköinen, kun siellä oli juhla-ateriat, siellä oli kaikki veljekset, siellä oli arvovaltaiset miehet, oli kutsuttu juhla-aterialle, siellä höyryspöydällä lampaan paistit ja siellä oli taivaalliset viinipikarit ja kaikki oli niin hienoa kuin olla voi ja palvelijat on valmiina siellä, koska Israelille voidellaan tulevaa kuningasta. Ja kaikki veljekset oli juhlapuvussa siellä mahtavasti ja ketä nyt oli sitten arvovaltaisia sinne kutsuttu tälle juhlalle. Niin sitten tulee sieltä paimenesta, tulee poika. Pesää se nyrkkiänsä siellä eteisessä, kun tulee. Ja tulee, mitäs täällä tämmöstä, mikä täällä nyt on tekeillä? No tulehan nyt tänne vaan, poika. Ja poika tulee siihen ja on ihmeessään siinä. Mitä? Täällähän on juhlakin. Mitä te nyt meinaatte? Ja Samuel astuu silloin tämän pojan eteen ja katselee tätä poikaa. Herran henki sanoo, tämä se on. Voitele tämä. David on hämmästynyt, kun mitä minua nyt tässä ruvetaan yhtäkkiä voitelemaan? Mikä tilanne nyt on? Korvis vielä kuuluu lammasten määkiminen, kun ne sieltä perästä huusi, että
kun paimen lähti. Jos on hyvä paimen, niin lampaat määkii perään, ootteko huomannut? Mutta jos on huono paimen, niin ne irvistelee. Hyvä kun läksi. David oli hyvä lammasten paimen. Ja nyt hän seisoo siinä. Ja sitten hän näkee, kun vanha profeetta Samuel tulee suuri öljysarvi ja tulee pojan tykö. Ja ei poika ollut kunnolla kerinnut tukkaansa kammatakaan vielä. Niin kaataa öljyä ja alkaa öljy juosta. Voi miten suloinen tuoksu. Ja öljy alkaa virrota pitkin kasvoja ja olkapäille ja vaatteille. Ja mitä tämä on? Ja samanaikaisesti Raamattu sanoo, siitä hetkestä lähtien tuli Herran henki Daavidiin. Siitä hetkestä lähtien tuli Herran henki Daavidiin. Ja koita ymmärtää, miltä se tuntui, kuule paimen pojasta. Lampaan karvoille haisi koko kamppeet vielä. Ja nyt yhtäkkiä tuo suloinen, sehän on tuoksu hirvittävän. Hirvittävää, se on väärä sana, mutta me pohjolaiset käytämme, kun me sanomme jostakin oikein väkevästi, niin hirvittävä. Se öljytuoksu niin sanomattoman suloiselle, mitä käytettiin tässä voitelussa, kun voideltiin kuninkaita ja pappia, profeettoja. Ja David tuntee tämän suloisen voitelun tuoksuna, joka sieraimissaan tuntee sen. Ja koitapas ajatella, mitä sisältäpäin tapahtuu. Herran henki tuli häneen. Amen. Jumalan yliluonnollinen voima tuli ja täytti hänen sisimpänsä. Sitä on meidän vaikea kuvailla ja ymmärtää, miltä se tuntui tästä miehestä. Ja ajattele, miten äkkinäinen muutos se oli. Justiin käveli lammasten perässä siellä vainiolla ja heilutteli linkuansa siellä ja joutessaan heitteli kiviä siellä, kun oli aikaa. Ja nyt on tämmönen voitelu päällä ja Jumalan henki on hänen sisimmässään ja hän on aivan hämmästynyt. Mitä tämä on? Samuel sanoo, Herra on voidellut sinut Israelin kuninkaaksi. Israelin kuninkaaksi. Oli Davidilla totisesti kokemus. Tässä nyt on niitä ensimmäisiä kokemuksia, jolloin tämä sana, älä unhota mitä hyvää Herra on sinulle tehnyt. Se oli hyvää, mitä Jeesus, silloinhan ei mainittu sanaa Jeesus, vaan Herra, mitä Herra hänelle teki. Ja kun hän muistaa kaikkea hyvää, mitä Herra on hänelle hänen elämänsä aikana tehnyt, niin kaikkien suloisten kokemusten ja muistojen yläpuolelle siellä kohoaa eräs valtava asia. Ja hän tulee lopulta siihen, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Se oli enempi kuin Israelin kuninkuus. Se oli enempi kuin kultainen valtaistuin. Se oli enempi kuin koko Israelin kansa. Se oli enempi kuin koko maailma. Antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Oi miten suloinen kokemus se on, kun ihminen tietää, että Jumala on antanut kaikki minun syntini anteeksi. Sitä ei osaa kertoa. Se oli Johannekselle yksi Jeesuksen opetuslapsista. Oi miten suloinen kokemus se oli hänelle. Hän oli niin rakastunut Jeesukseen, sillä Johanneshan, vaikka hänestä käytetään sana rakkauden apostoli, mutta Johannes oli luonteeltaan hyvin tulinen kaveri. Joo. Se olisi ollut vanha mies, niin siellä olisi pian Ingemarit ja muut alit lentänyt, jos se olisi ollut kehässä se mies. Joo. Se oli semmoinen poika. Siellä olisi sattu. Mutta hän oli kokenut anteeksi antamuksen. Ja kun hän Jeesuksen seurassa sitten sai olla 3,5 vuotta, niin usein kun mentiin kylään johonkin, ja aterioille. Israelissahan aterioitiin noin, että levättiin ja sellainen matala pöytä oli keskellä ja siinä ympärillä sitten levättiin.
niin Johannes usein tunki itsensä Jeesuksen rinnalle. Ja kun Jeesus siinä oli, niin Johannes työsi päätänsä siihen Jeesuksen kylkiä vasten. Oh, ja hän nautti levätä Jeesuksen rinnalle. Voi miten suloiselle se mahtoi kuuluakaan Johanneksen korvassa, kun hän joskus työnsi päänsä korvansa ja Jeesuksen rintaa vasten ja tunsi Jeesuksen sydämen lyönnin. Tuo sydän lyö minua varten. Rakkaudesta minuun. Ai, tuo mies on antanut minun syntini anteeksi. Ja tämä oli se opetuslapsi, joka viimeisenä seisoi ristin juurella. Ja katselee verta vuotavaa vapahtajaa. Oh, minun vapahtajani ja minun Herrani. Ei kukaan pysty kuvailemaan, mitä todellisuudessa on, kun ihminen saa syntinsä anteeksi. Sekä vanhan liiton että uuden liiton aikana. Ja nyt Daavid sanoo omalle sieltä, älä nyt unohda tätä hyvää, mitä Herra on sinulle tehnyt. Ja huomaa, kun hän sanoo, antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ei laskeskele näin, että no tossa, panna nyt tänä päivänä tuosta pari syntiä anteeksi. Se huomenna elää vähän paremmin, niin tipautetaan taas yksi synti pois. Ja kunhan se tuossa nyt vähän taas yrittää, niin otetaan nyt taas pari syntiä pois. Kuukauden kuluttua, kun se nyt on ponnistellut ja hikoillut ja tehnyt vähän kirkkomatkoja taas, niin otetaan taas muutama synti siltä pois. Ja kun se on vähän antanut almuakin, niin taas tipautetaan yksi synti. Minä sanon sulle totuuden. Jeesus antaa sinulle kerralla kaikki synnit anteeksi, taikka ei mitään! Kaikki tai ei mitään! Kaikki tai ei mitään! Tänä iltana sinä saat kaikki syntisi anteeksi, tai ei mitään! Kaikki tai ei mitään! Se on varma asia. Kaikki sinun syntisi anteeksi. Älä unohda, älä unohda. Kaikki mitä minussa on. Kiitä hänen pyhää nimiänsä. Ja hän jatkaa. Ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Daavidille oli selvempi asia, että Jumala tahtoo parantaa sairaat, kuin monelle uuden liiton miehelle ja naiselle. Selvempi kuin monelle hellun tai saarnaajallekin, niin oli tuota Daavidille, että Jumala tahtoo sairaat parantaa. Siellä ei pantu mitään ehtoja. Parantaa kaikki sinun sairautesi. Ei mitään sääntöjä, että kun näin teet tai noin teet tai näin teet tai näin teet tai noin elät, niin sitten se voi tapahtua. Vaan parantaa kaikki sinun sairautesi. Parantaa kaikki. Daavid uskoi armolliseen Jumalaan. Daavid uskoi hyvään Jumalaan. Hän uskoi rakastavaan Jumalaan. Että Jumala, joka on luonut ihmisen, luonut jokaisen solun ihmisessä. Eihän Jumala luonut ihmistä tänne maailmaan, elämään sairaana, kärsimään, nääntymään ja uupumaan ja huokailemaan. Jumala loi ihmisen terveeksi, onnelliseksi, vapaaksi, työkykyiseksi. Sairaus on tullut Aadamin lankeemuksen tähden ihmiskuntaa, niin kuin syntikin on tullut. Ja Aadamin lankeemuksen tähden saatana käyttää sitä hyväkseen ja hyökkää ihmisten päälle tiedäkseen heidän elämänsä raskaaksi, vaikeaksi, onnettomaksi, laahustavaksi. Ja merkillistä, ihmiset uskovat enimmiltään enempi saatanaa kuin armollista Jumalaa. Monet uskoo, että ihmisen täytyy olla sairas, että Jumala tahtoo niin. Ja sitten ne heittäytyy toiset niin hengelliseksi vielä ja sanovat näin, että Jumala sen kautta haluaa minua kasvattaa ja nöyryttää ja että minä kantaisin enempi hedelmää ja
pyhittyisi ja jalostuisi. Missä Raamatussa on Uudessa testamentissa kirjoitettu, että hengen hedelmä tulee syövän kautta? Tai missä Raamatussa on kirjoitettu, että tulee hyviä lähetyssaarnoja, kun jalat on poikki? Taikka ne tulee voimakkaita evankelistoja, kun ei leuka enää liiku. Tai väkeviä seurakuntalaisia, kun ne kaikki makaa vanhainkodissa kipienö. Eikä kukaan enää jaksa niitä auttaa. Ei, kuule ystäväni rakas. Jumalan tahto on, että Jeesuksen Kristuksen lunastustyön ja ylösnousemuksen kautta ihminen on vapaa synneistä ja että hän on vapaa sairaudesta. Se on Jumalan tahto. Sanoko maailma mitä tahansa, se ei muuta sitä asiaa. Se on Jumalan tahto ja pysyy Jumalan tahtona. Uskot se tai älä, ei se muuta asiaa. Ei Jumala muuta periaatteitaan sen jälkeen, miten täällä tuulee jostakin ilman suunnasta. Joku sellaisenkin viisauden löysi jonkun sanomalehden palstoille joku aika sitten, että ei Jeesus lähettänyt opetuslapsiansa parantamaan sairaita. Oli siinäkin viisautta. Sitähän Jeesus juuri lähettikin. Sanokaa, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Ja parantakaa siellä olevat sairaat. Eikö? Kaksi asiaa. Sanokaa, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Jumalan valtakunta lähestyy ja lähestyy ja lähestyy ja lähestyy ihmisiä. Ja kun ne sai tuntumaan siitä, että nyt Jumalan valtakunta on tullut lähelle, Jeesus jatko ja parantakaa siellä olevat sairaat. Eikä se tapahdukaan ennen kuin Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Parantakaa siellä olevat sairaat. Ja kun hän antoi lähetyskäskyn ja sanoi, menkää kaikkiin maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastaa, se pelastuu. Puhuvat uusilla kielillä. Jos se nostavat käärmeitä, siis joutuu niiden kanssa kosketuksi, eivät he vahingoitu. Jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se vahingoita heitä. Ja mitä? He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat. Terveiksi. Ei sanota, jos mahdollisesti tulisivat, vaan sanotaan, tulevat terveiksi. Eikä Jeesus lähetyskäskyssään ole voinut erehtyä. Ei millään, jos Jeesus olisi erehtynyt, niin miten meidän poloisten laita on. Ei mikään ole niin varma asia täällä maan päällä kuin nämä kaksi asiaa, jotka löytyy tästä Raamatun lehdiltä. Että Jeesus haluaa syntisen pelastua ja sairaan parantumista. Ne on varmat ja pysyy. Kaikki Raamatun sana on varmaa, totta totisesti. Mutta nämä asiat, jotka meitä lähinnä kiinnostaa ja jotka on meille lähinnä tärkeitä tässä elämässä, saada synnit anteeksi ja saada lahjana lunastustyön pohjalta terveys, se on Jumalan tahto. Kiitos Herralle. Voi miten suloista on puhua armollisesta Jumalasta, rakastavasta Jeesuksesta, joka haluaa kansansa parasta. Ajatellaanpas Jeesuksen päivinä, minä olen mahtanut täälläkin joskus kertoa, kun Jumalan voima joskus vaikutti niin valtavalla tavalla, että kansamassoja oli sadottaa ja tuhansittaa Jeesuksen ympärillä, ja Jeesus ei enää ehtinyt laskea käsiänsä sairaiden päälle. Niitä oli niin paljon. Niin Raamattu kertoo, että toivat sairaita lähikaupungeista, lähikylistä ja maataloistakin. Niitä tuotiin ja Raamattu sanoo, että heidät asetettiin aukeille paikoille. Ja sitten pyydettiin Jeesukselta, että kävelisi tästä ohitte näitä käytäviä myöden, jotka nyt on jätetty tähän tämmöisen, että kapeita täällä pellolla näin. Ja mene niin hiljaa, rakas Jeesus, että nuo kaikkien heikommatkin ehtii nostaa kätensä. Ja näillä ihmisillä on kuule Jeesus sellainen usko sinuun, että kun ne saa vaan koskettaa sun viittas lievettä, niin ne parantuvat. Suostusitko nyt, rakas Jeesus, tähän? Ne esitti Jeesukselle tämän asian. Sehän järjestelyhän tapahtui siellä pellolla etukäteen. Jeesus sanoi, että mieli hyvin. Kyllä se käy päinsä. Ja koita vaan ajatella, miten Hupaselle se näytti se homma. Suuri vainio siellä.
Ja ihmiset pannaan kuin lyhteet vainiolle sitten leikkuu jäljeltä. Ja jätetään pieni käytävä sitten siihen ja taas tonne päin ja tonne päin noin. Ja sitten siinä makaa miehiä ja naisia kummallakin puolella. Jeesus sitten lähtee kävelemään ja 12 miestä perästä sitten. Ja sitten ne pyysi Jeesus, että kävele hyvin hitaasti, kun siellä on toisia, jolla on käsikin kipiä, niin ne ei saa sitä kättä nopeaa liikkeelle, että ne ehtii koskettaa sinua. Joo, kyllä mielellänihän minä sen teen. Ja kun Jeesus sitten lähtee kävelemään, tuolta nyppää joku, pompahtaa pystyyn. Tuolla on joku, jolla on heikko käsi. Jeesus näki sen, niin Jeesus hidastaa vauhtiansa ja sieltä ojentautuu käsi. Ja tarttuu Jeesuksen viitan liepeeseen ja siellä silmänräpäyksessä hypähtää pysty. Koitapa ajatella, miltä se näytti. Ja apostoli tulee perästä. Halleluja! Amen! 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 Herra, sinua siunatko! Herra, siunatko! Herra, siunatko! Ja antavat jotakin ohjeita vielä näille. Ja se suuri vainio, kun siellä, kun Jeesus menee eteenpäin. Ja kun oli äsken maanneet siellä paareilla, vuoteilla. Ja muuten toiset vain siellä pellolla maaneet, ja kun ne sitä mukaan kaikki nousee sieltä ylös, niin on se veikeä näky. Tällä puolella on kun lyhteitä makaa siellä ja täällä takana päin. Jumalan rakas, halleluja! Mitähän nykyajan psykologit olis sanonut? No se, että juu, se hypnisoi koko pellon väen. Autuas hypnisoiminen. Jos se vaan tehoo tänä iltana, mä hypnisoin teitä kaikki jumalalliseen elämään. Mutta se ei tehoo, vaan yksi, joka tehoo. Pyhä henki, joka laskeutuu. Ja mikä vaikutti, että nämä sairaat parantuivat? Se voitelu, mikä oli Jeesuksessa. Se voima, joka oli hänessä, jonka hän sai, kun hän Jordanilla oli Johanneksen kastettavana. Se voitelu, joka silloin lankesi hänen päällensä, se oli tämä voitelu, joka nosti nämä ihmiset jalkeille. Ja kun he vaan saivat pienen kosketuksen vain, niin silloin Jumalan voima toimi. Ja näiden ihmisten sisäinen maailma, voisiko sanoa usko tai luottamus, avautui, vapautui ja he parantui. Jeesushan sanoi, että minä olen tullut tekemään minun isäni tahdon, eikö totta? Niin se täytyi olla Jumalan tahto, että sairaat parantuivat. Muutenhan Jeesus olisi taistellut isänsä tahtoa vastaan, eikö totta? Ja sehän on mahdottomuus, että hän voi taistella isänsä tahtoa vastaan. Hän sanoi, minä teen aina minun taivaallisen isäni tahdon. Minä teen aina minun taivaallisen isäni tahdon. Ja silloin, kun siellä vainiolla tämä kansajoukko parantuu ja lähtee liikkeelle ja koittakaa ymmärtää, minkälainen humina siellä kävi. Kun ne siellä hyppelee ja pomppii ja unohtivat monet sänkynsä ja paarinsa sinne. Ja se kun ne jäljestäpäin mahtoi toiset mennä, että mihinkähän mun sänkyni unohtui, kun se oli viimeinen sänky. Ja menee hakemaan sieltä sänkyä. Mamma on kotona vihainen, kun viimeinen sänky jäi pellolle. Hakee sieltä sänkynsä ja vie sen kotiin. Niin oli se ihmeellistä. Tämä tuntui meistä, että tämä jotenkin naurataan, mutta se on niin totta, kun ikuisuus on totta, niin se on totta, koska se on kirjoitettu sana, niin se on kirjoitettu. Sama oli apostolien päivinä. Alkoi olla niin paljon kansaa koolla, ettei voitu enää yksitellen rukoilla ihmisten puolesta. Kerrankin, kun Pietari tulee, jo menee pitämään kokousta johonkin kaupungin osaan siellä, niin ihmiset toivat sairaita, vuoteilla, paareilla. Ja muulla taluttivat heitä ja asettivat heidät kadun varteen. Ja he ajattelivat, tai olivatko pyytäneet sitten, että Pietari kävelisi juuri tätä katua. Ja ajattele ystäväni nyt. Aurinko paistoi tuolta, sairaita makailee tuolla maassa. Ja Raamattu kertoo, että kun Pietarin varjo satutti näitä sairaita, niin ne parantuivat. Varjo! Ei suinkaan varjo heitä parantanut, mutta tämä varjo oli semmoinen pienen pieni kosketuskohta näiden ihmisten elämään. Ja siinä hetkessä jotakin salaperäistä avautui uskomaan, että Jumalan tahto toteutuu juuri nyt. Ja se toteutui. Ne parantui. Silloin olisi ollut TV-miehillä hommia ja sanomalehtimiehillä ja valokuvaajilla. Kyllä perästä, kun Pietari menee, niin varjua vaan aina kuvata siitä.
Hän oli saanut näppiä kuvia ja aina pompahteli. Se oli pyhä henki. Jumalan tahto vaan toteutui. Jumalan tahto toteutui. Jumala vain kirkasti poikansa Jeesuksen nimen maan päällä, ihmisten silmien edessä, avuksi näille kärsiville ihmisille. Ja ajattelen nyt vanhan liiton mies David jo, ymmärsi tämän ja kiitti Jumalaa, hän joka parantaa kaikki sinun sairautesi. Älä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt, parantaa kaikki sinun sairautesi. Kaksi valtavaa asiaa. Saada syntien anteeksi antamus ja saada kokea terveys lahjana Jumalalta. Ja nämä ovat suurimmat asiat, mitä tänä päivänä maailmassa voidaan omistaa. Ja tärkeysjärjestys on sielun pelastus ja sitten ruumiin terveys. Nämä ovat ne kalleimmat aarteet, omaisuudet, mitä ihminen voi tässä elämässä omistaa. Ja ne tulee lahjana Kristuksen lunastustyön tähden. Te näette tässä minulla komian kirjekuoren, eikö? Siinä on punaisia leimojakin sekä edessä että takana. Mä vedän täältä nyt esille tärkeitä papereita. Tässä on tämmönen nippu. Lääkärin lausuntoja. Täällä on monen lääkärin lausunnot. Eräästä miehestä, joka on sairastanut 10 vuotta. Tässä on lääkärin antama viimeinen lausunto, P-todistus, millä siirretään eläkkeelle, kun ei ole enää toivoa, että ihmisestä tulee työkykyistä. Hänellä oli selkäsairaus ja monta muuta, leikattu ja toivottuja. Ei ole tullut apua. Hoidettu eläkkeellä ollessa ja hoidettu ei eläkkeellä ollessa. Ollut vuodesta 1974 eläkkeellä. Tässä on lääkärin todistus, jossa lääkäri sanoo näin. 5.10.41. Syntynyt siis tämä henkilö. Selkäsairauden takia tutkimuksissani tänään, siis 5.10. ollut tutkimuksissa. Ja sitten hän sanoo täällä huomautuksia. Selkäsairautensa puolesta voi hyvin osallistua auton ajoon ja keveään työhön. Ja sitten 7.12. 77 on tämä viimeinen päivämäärä ja lääkäri alle kirjoitus. Tässä on miehen oma kertomus. Hän oli ollut täällä Lapuan urheiluhallilla vaivaisena ja raajarikkona. Hän oli tullut täällä esille. Jumalan voima oli langennut hänen päällensä ja siinä hetkessä hän oli parantunut. Täällä hän kertoo sitten asioista, mitä hänellä oli ollut. Hän oli ollut niin sairas, että lääkärit oli kieltänyt häneltä, että hän ei saa ajaa edes autoakaan. Sillä halvaus voi tulla minä hetkenä tahansa, kun se vaiva oli niin vaikea hänessä. Nyt hän itse kertoo, että hän on täysin terve, voi tehdä mitä tahansa, kaikki kipu on poissa. Ja kun hän meni lääkärille kertomaan tätä, lääkäri vain ihmetteli, että näin on tapahtunut, mutta antoi kunnian Jumalalle. Ja tässä hän kertoo, että lääkäri sanoi, että kun te olette näin kauan sairastaneet, niin tehkää nyt kuitenkin ensiksi kevyttä työtä. Lääkärit on hyvin hienotunteisia ihmisiä, ei ne noin vaan ryntää ihmisiä mihin tahansa. Ja nyt tämä mies, vuodesta 1974 ollut eläkkeellä, 10 vuotta sairastanut, on terve ja kiittää elävää Jumalaa. Ja ei kai nyt tämmöinen joukko papereita voi olla pötyä. Ja siellä on kuuluisien lääkäreiden allekirjoituksia
ja sairaaloissa oloajoista ja hoitotoimenpiteistä. Kuka tämän on tehnyt? Pyhä Henki Jeesuksen lähettämänä laskeutui tuon miehen ylle. Ja minä, jos tulisi tähän, en minä tuntisi tätä miestä. Tuskin kukaan meistäkään, enkä minä edes tiedä sitäkään, kuka täällä laski käteensä hänen ylleensäkään. Katos, kun ei sillä ole merkitystä. Ei se ratkaise asiaa, vaan se ratkaise asian, että Pyhä Henki tulee ihmisen ylle. Ja Jumalan voima menee ihmisen lävitse. Ja Jumalan voima vapauttaa ihmisen. Se ratkaisee parantumisen. Tästä muuten tulee lehteen aivan lähitulevaisuudessa. Nämä oli lainalla nämä paperit Helsingissä eräässä lehdessä. Annoin ne Porissa. Siellä oli sanomalehtimiehiä meidän ympärillämme ennen kokousta ja jälkeen kokouksen. Ja ne oli lainalla ja eräänä päivänä saatte lukia ne sitten sellaisesta lehdestä, joka leviää yli koko maan. Se kestää. Mitä Jumala tekee, se kestää. Se kestää kaikissa tilanteissa, mitä Jumala tekee. Mitä pelkoa siitä, että se ei kestä, mitä Herra tekee. Jumalalle kiitos. Aika on rientänyt ja me nousemme ylös. Amen. Ja palvomme Herraa. O Jeesus rakas, ajattele miten suloinen Jeesus on. Amen. Antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Ja antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja mikä ihmeellisintä, David sanoi, armollisen Jumalan ylistys. Lahjaksi. Jos sinä ajattelet tänä iltana, että sinä olet niin huono ja niin vaivainen, että ei suinkaan Jeesus näin huonosta ihmisestä välitä. Tätä virttähän ihmiset aina yleensä veisaa. Mutta kyllä sinä varmaan niin paljon olet Raamatusta perillä, että Jeesus itse sanoo, ei terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. En minä ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä. Ja koitapa ajatella tilannetta, jolla Jeesus osoitti, että hänen sanansa on totta. Hän on erään kerran erään Simon-nimisen miehen talossa ateria. Sinne tulee syntinen nainen, meidän kielellä käytetty porttonainen, huonosti elänyt, siveettömästi elänyt nainen. Jeesus on siellä aterialla. Tämä nainen tulee siellä hiljaa, asettuu sinne Jeesuksen jalkojen viereen, kun Jeesus siinä lepoasennossa on siinä ruokapöydässä. Ja tämän naisen silmistä alkaa vuotaa kyyneleet. Ja ne vuotaa Jeesuksen jaloille. Ympärillä olevat ihmiset katsoivat, että kato tuo. Ja varmasti ajattelivat rumasti. Tuo on kyyneleet vuotaa Jeesuksen jaloille. Tuo on porttu. Kumma, kun ei Jeesus potkaisi menemään tuommoista. Nainen ottaa pitkät hiuksensa, käärii niitä vähän kuin letille ja näillä pitkillä hiuksillaan pyyhkii omia kyyneleitään pois Jeesuksen jaloista. Jeesuksen jalat oli pölyiset, Simon ei ollut pessyt niitä. Tuo nainen itkee. Ja tulee rantuja Jeesuksen jalkoihin, kun nuo kuumat kyyneleet vuotaa pitkin Jeesuksen jalkoja. Hän on paljain jaloin. Ja sitten hän aina uudelleen omilla hiuksillaan pyyhkii näitä Jeesuksen jalkoja. Ajattelepas, että Jeesus salli tämä. Kuka teistä antaisi, kun sinä olet juhlapäivällisillä, että joku portto tulee tuolta kylältä, joka on elänyt sikamaisesti, tulee siellä juhlapäivällisillä ja hyväilemään sinun paljaita jalkojasi ja niitä hiuksillaan pyyhkimään. Oi, kun minä ajattelin tätä. Herra, en sunkaan minä vaan ole niin pyhä, että minä työntäisin pois tällaisen ihmisen. Ja minä toivon, ettei minussa ikinä löytyisi sellaista pyhyyttä, että työntäisin syntisen syrjään. Jeesus ei työntänyt kaikkein heikoimman, kaikkein huonoimman, halveksituimman ihmisen.
Hän salli tehdä tämän. Ja mitä siinä tapahtui? Tämän monet synnit on annettu anteeksi. Jeesus antoi hänen syntinsä anteeksi. Kuule, sinun huonoutesi, sinun heikkoutesi ei ole esteenä Jumalan voimalle ja armolle, vaan sinun väkevyytesi on esteenä. Sinun hyvyytesi on esteenä. Sinun itsevarmuutesi on esteenä, mutta ei sinun huonoutesi. Ei sinun huonoutesi, eikä sinun syntisyytesi, koska hän tuli syntisiä pelastamaan, syntisiä armahtamaan, sairaita parantamaan. Tämä ilta on sinun iltasi. Tämä on huonojen ihmisten ilta, sillä vain huonoille, heikoille hänellä on apu. Se on Raamatun ikuinen totuus. Rikkaat hän on lähettänyt tyhjinä pois. Jumalan kiitos, eikä se ratkaise, mitä säätyä me olemme. Olemme ylhäisiä tai alhaisia, oppineita tai oppimattomia, kansan suosiossa tai ei se ratkaise mitään. Te muistatte täällä sen palavan papin Porista yhtenä iltana, joka todisti vuolanne. Muistattehan? Se oli tulta. Hän oli Porissa nyt siellä kokouksessa, istui mun vierelläni papin kaapu päällä. Hän sanoi, että hän tuli tahallaan papin kaapu päällä, että ihmiset näkee, että me olemme veleksiä. Joo, reilu kaveri. Ja tiedätkö mitä? Kun se kokous oli jo loppu ja aina vaan hätyytettiin, että kiireesti vaan pois, kokous loppu. Niin minä olen siinä alhaalla vielä, kun penkikkolisi ja jytisi, kun niitä vedettiin pois. Siinä oli tämä pastori ja siinä oli hänen vaimonsa. Ja sitten tuli pitkä liuta, tuommoisia keskenkasvusia, neitosia, oikein komeita tyttäriä ja poikakin siinä. Ne oli melkein kaikki minun mittaisia, vaikkei ne minun ikäisiä ole. Ja ne oli kaikki rivissä siinä näin, het niin kuin sotilaat. Ja sanoin, että nämä meidän lapsekin tarvitsee siunausta. Minä aloin sitä toisesta päästä. Minä sanoin, Jeesus siunatkoon sinua. Jeesus siunatkoon sinua. Jeesus siunatkoon sinua. Jeesus siunatkoon sinua. Ja kaikki makas kuin lyhteet selällään siinä. Ja mitä sieltä lattialta kuuluu? Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Ja pappi seisoi siinä kaavussaan Raamattu kädessä. Halleluja, kiitos Herralle. Ja hänen rouvaansa siinä kyyneleet virtas. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Eikö Jeesus ole hyvä? Mitä varten te pelkäätte tällaista Jeesusta? Joka tekee hyvää kaikille. Ei mitään erotusta. Se on aivan sama, on piispan tytär tai papin tytär tai renkipojan tytär. Niin kuin munkin lapset, ne on renkipojan tyttäriä ja poikia. Ei mitään väliä ole. Kun vain avaa sydämensä Jeesukselle, niin hän toimii ja hän ilmestyy, hän vapauttaa ja pelastaa ja parantaa. Eikö ole suloista tällaista Jeesusta palvella ja tällaista Jeesusta suositella ihmisellä? Oi Jeesus rakas, me onnellit, että minä sain elää vielä edes muutaman kuukauden. Ja minä näin tämän suloisuuden tässä maassa. Miten ihmiset alkaa uskomaan vihdoinkin, että Jeesus on hyvä Jeesus, rakastava Jeesus. Ja nyt me palvomme yhdessä Herraa. Ja kaikki te kaikkein huonoimmat palvokaatte kaikkien väkevämmin. Koska teidän yllänne lankee Jumalan voima kaikkien voimallisimmin. Kaikkein huonoimmat, joka tunnet itsesi. Ei Jumalan edes ole huonoja hyviä, mutta joka tunnet itsesi. Sinä, kun olet sairas, tee nyt näin. Laskepa kätesi nyt sen sairaan kohdan ylle. Kun tämä on nopein tie terveyteen lahjana. Vasen kätesi, missä sinulla on sairautta. Pää, niska, olkapää, sydän, astma, selkä, lonkka. Sinä itse tiedät. Ja kohotapa oikea kätesi ylös. Tämä on merkki siitä, että me tunnustamme vain yhden persoonan arvovallan tässä kokouksessa. Ja hän on Pyhä Henki, Jumaluuden kolmas persoona. Hänellä yksin on kaikki valta tässä kokouksessa, eikä kenelläkään muulla, vain hänellä. Ja nyt me ylistämme siitä, mitä Pyhä Henki tekee juuri nyt. Saat vapaasti nyt kiittää Jeesusta. Ja sinä, joka ei ole koskaan uskaltanut kiittää Jeesusta, kiitäpäs nyt siitä, mitä Jeesus tekee sinulle juuri nyt. Anna minun kuulla sinun äänesi, sanoo korkea veisun ylkä. Anna minun kuulla sinun äänesi, sanoo korkea veisun ylkä. Anna minun kuulla sinun äänesi, sanoo Jeesus tänä iltana. Morsius seurakunnalle ja sielulleen. Kiitos Jeesus siitä,
että pyhä henkesi on laskeutunut tämän joukon ylle täällä tänä iltana. Kiitos Herra siitä parantavasta voimasta, joka juuri nyt toimii. Kiitos Jeesus, sinun henkesi menee juuri nyt sairaan ruumiin lävitse. Kiitos Jeesus siitä, mitä juuri nyt teet. Kiitos Jeesus. Amen. Ylistävä Herra. Halleluja. Palvokaa vain Jeesus aivan vapaasti. Sillä tänä iltana pyhä henki toimii jälleen ja ihmeellisellä tavalla. Ja yhä useampi ja useampi alkaa parantumaan pyhän hengen voitelun kautta. Kiitos Jeesus. Halleluja. Oi siunattu Jeesus, minä ylistän sinua. Minä palvon sinua Jeesus, että tänä iltana sinun voimasi liikkuu tämän kansajoukon keskellä. Kiitos niistä vapautuneista ihmisistä, jotka ovat jo vapautuneet ja vapautuvat. Jeesus, minä annan kiitoksen sinulle. Ole ylistetty, rakas Jeesus. Oh Jeesus. Laskekaapa hetkiseksi kätenne, mutta palvokaa silti Jeesusta. Kuinka monta on tänä iltana nyt mukana sellaista, jolla ei ole pelastusvarmuutta? Niin saatte kaikki nostaa kätenne ylös, jolla ei ole pelastusvarmuutta ja haluaisit, että me rukoilisimme sinun puolestasi. Siellä on joka puolella nousee käsiä. Ja siellä on nuoria poikia. Jeesus, siunatkoon teitä pikkupojat siellä. Jeesus näkee sinne sydämeen ja näkee sen pienen käden. Ja kun nuori pelastuu, pelastus on kaksinkertainen. Pelastuu elämä ja pelastuu sielu. Vanhalla ihmisellä pelastuu vain hänen sielunsa ikään kuin tulen läpi. Elämä on mennyt, jota ei saa takaisin. Nuorella ihmisellä pelastuu elämä ja pelastuu hänen sielunsakin. Siksi minä onnittelen teitä, pienet pojat siellä, että te ymmärrätte tämän asian.